No niin, morjesta vaan kaikille mun kattoille. Mä oon Tepatus ja... Se on nyt päätetty. Tää paikka menee boom ja... Aloitetaan uusi world. Näin se on parasta. Mä päätin silleen. Elikkä tehdään nyt... Ei todellakaan tarvita noin montaa, mutta ei haittaa. Elikkä me nyt tehdään sellainen pieni asia, että hypätään kuolemaamme, mutta onneksi siellä ei ole mitään väliä, koska tämä world menee boom ja aloitetaan uusi seasoni. Elikkä tarvin täältä nopeasti vaan ne yhdet jutut. Noin. Nämä. Noin. Elikkä laitetaan noin nyt päälle ihan vaan. Mihinkä mun chestplate meni tuolla? Miksi mä kerään näitä? En mä tarvii näitä mitään. Noni. Katsotaas. Mä en sit ottanut mitään. Vitsi, mä olen kans. Mä oon niin höpsö. Elikkä tää video ei tule olemaan niin pitkä kuin ehkä tulevat Minecraft-videot, koska mä joudun uploadaamaan tän kotona, koska tänään on perjantai ja koulunhan minä en mene tässä päivien sisällä. Elikkä, ja mä haluan kuitenkin tehdä nyt edes yhden videon viikonloppuna kotona, niin mun pitää itse ladata, että tässä kestää se 2 ikuisuutta, mutta sitten kuitenkin tämä tulee kuitenkin YouTubeen, sanotaan silleen. Että tässä tää nyt ei ehkä niin ihanteellisen lyhyt, ei kun pitkä, kun ehkä voi sitä haluta, mutta mä en sille nyt periaatteessa voi mitään, kun mä joudun tämän täällä kotona 0.4 upload speedillä lataamaan, niin se ei oo kauheita herkkua se lataaminen. Ja tässä on siis tarkoituksena, nyt mä teen vaan tämmösen, että mä voin räjäyttää tän systeemin tuolta kotoa tai alhaalta käsin. Ai, mitä mä nyt tein? Olenpas minä höpsö. Noin. Ja toivotaan, että se Elgato tulisi joku päivä, niin saatais vähän Call of Duty Ghostsia ja muuta gameplaytä tulille. Muita Xbox gameplaytä ja kuten viisaimmat ja tarkkasilmäisimmät siellä kotikatsomossa saattoivat huomata, minulla on tässä webcami. Ei ole mitään erityistä syytä olla sitä, on vain. Se vain on. Mitäs mä nyt tän? Okei, elikkä... Mä veikkaan, että täältä jos mä nyt otan tätä redstonea. Jos otan, niin tämän pitäisi aktivoitua. Elikkä... Mitäs tää nyt menee? Syttyyks nää tästä? Pelataan nyt varman päällä. Tälleen ainakin syttyy. Tommonen pieni pommi toho ainakin jo. Ja sitten... mites me tehdään tää? Mulla on repeattereitä vissi ollenkaan. En pitää tehdä jotenkin hyödyllisesti. Tai no joo. Miksei me tehdä tätä vaan näin, että laitan nää redstoneit tähän ja... pamauteta koko shittiä. Oho. No kyllä tässä nyt jotain damagea pitäisi tulla. No niin, ui, piru, täällä on paljon monstereita. Mitäköhän me muuten tehdään tää? Tapahtuuko siellä jotain? Ui, tapahtuu. Täydellistä. I don't even care. Come at me, zombies. Mua ei kiinnosta. Nyt se on sit tapahtunut, mulla ei oo varmuuskopiot tästä worldista. Se on pakko aloittaa alusta. Pahoittelut niille, ketkä tätä eivät halunneet paitsi. Siellä oli, kommenteissa oli ehkä 20 ihmistä, ketkä halusi, että mä aloitan alusta ja yksi, ketä ei halunnut. Tapaks mä nää sankolta pettuu? Oi, katsotaan kuinka mä selviin. Moro, puolelle elkulu. Ei ees satu. Oi, se oli siinä. No, mennään title screeniin.
Oho, tuolla on nykyään tommonen. Deletetään. Ei kun tekee paha. Create new world. YouTube. Let's play. Oho. Oho, noin. Nyt on hyvät välit. Survival. World Generation. 700 subia, jee. Kiitos kaikille. Saattaa tulla pieni giveaway Humble Bundlen muodossa. Default. Otetaan bonus chest ihan vaan siksi, koska ei jaksa. Ei jaksa. Eikä se mitään vaikuta. Saada 4 torchi heti alkuun. Vain no niin. Oh, mikä lagipiikki. Venatkaa hetki. Joko sä nyt vähän recoveraat tosta kauheasta lagista. No niin. Missäs meidän bonus chesti on? Ui, täydelliset. Mitä? Mitä? Akakia wood. Jotain uutta. Minkä näköistä olet? Tässä on jotain ihan hienoakin rakennettu. Elikkä tässä nyt me ruvetaan, tän ehkä Let's Playn Season 2 idea tulee enemmän olemaan vähän rakennuspohjainen, että me rakennetaan vähän enemmän ja ei ehkä niin redstone-pohjaista, vaan rakennuspohjaista ja spawnattiin saarelle, eikä. Tano, tästä voi tulla itse asiassa aika hieno juttu. Tehän, joo, tästä tulee minun oma saari. Se oli siinä. Nähdään ensi jaksossa. Morjes!